Hei, tervetuloa tänne tulevaisuuden teknologialaitoksen haastattelusarjaan. Tänään meillä on täällä haastateltavana kolme opiskelijaa, Kaisa, Heidi ja Veera. Ja he kuuluvat tämmöiseen naiskerhoon. Voisitteko te kertoa, mikä tämä naiskerho on? Eli siis naiskerho on tällainen teknillisten alojen naisopiskelijoiden verkostoitumista varten perustettu kerho. Vapaa-ajan toimintaa tehdään ihan mitä vaan, mitä me halutaan. Ja tarkoitus on olla niin matalan kynnyksen kerho kuin vaan mahdollista, että jokainen nainen on tervetullut. Ja sen lisäksi toki kuka tahansa muu, joka haluaa niin kuin olla mukana edesauttamassa naisten verkostoitumista teknisillä aloilla. Tämä kerho on ilmeisesti suht uusi. Koska tämä on perustettu, muistatteko? No, tämä varsinainen kerhotoiminta on ollut aika paljon pitempää, jo ehkä pari vuotta niin kuin, olemassa, mutta nyt vasta tänä vuonna sitten on Asteriski on tehnyt sitten ensimmäisen toimihenkilöpestin tähän kerhoon ihan vaan, niin kuin, jotta pallo ei ole koko ajan ilmassa, vaan tulee jotain tapahtumia ja järjestetään jotain. Jollakin on semmoinen niin kuin pieni vastuu siitä, että kerhon toiminta niin kuin jatkuu. Joo. Millaista toimintaa teillä on ollut nyt tässä kerhossa? Me ollaan käyty ainakin museossa ja sitten on ollut jotain, meillä oli vegaaniruokailta ja katsottiin linnanjuhlia ja se oli tosi mukavaa. Me ollaan paistettu lättyjä toimistolla ja sitten on ollut tämmöisiä ihan vaan, ollaan istuttu proffassa vähän kaljettelemassa. Ja kuulostaa tosi aktiiviselta tämä teidän toiminta ja varmaan tässä on ajatuksena ollut myös se, että naisia IT-alalla on kuitenkin selvästi vähemmistö, niin mitenkäs te näette, että minkä takia te olette yleensä päätyneet IT-alalle aikanaan opiskelemaan tänne? No, mulle se oli ainakin vähän niin kuin vahinko, että siinä kun haki katselin vähän, mitä yhteishaussa löytyy ja sitten jonkun sattuman perusteella löysin tämän ohjelman. Ja sitten päätin hakea ja hain moneen muuhunkin paikkaan, mutta tänne pääsin sitten. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tuli se päätöksen aika, että mihin mä sitten oikeasti haluan mennä, minkä paikan mä otan vastaan, niin sitten siinä vaiheessa sitä ajatusta oli sitten jo, se oli muhinut niin pitkään, että sitten vaan päätin, että tämä kyllä tuntuu siinä vaiheessa omimmalta ja ei ole kyllä kaduttanut 4 vuoden jälkeen kertaakaan. Joo, itsellä oli myös vähän sellainen, että pongasin tämän jostain opinto-oppaasta lukion puolessa välissä itse, että silloin ei opokaan oikein osannut sanoa mulle yhtään mitään, että mikä mua olisi kiinnostanut. Et tietokoneella mä oon aina tehnyt kaiken näköistä ja matematiikkaa on ollut tosi kivaa. Ja sitten mä kattelin sitä opinto-opasta ja kävin kaikkia läpi ja sitten mä olisin, että mikäköhän tää tämmönen on ja pikkuhiljaa aloin tutustua siihen ja sitten mä hain ja tulin tänne ja en ole myöskään katunut kyllä päivääkään. Mulla oli niin, että mä löysin tän itse asiassa vasta mun välivuoden jälkeen. Mä olin jo ensimmäisen kerran hakenut muihin paikkoihin, mutta sitten en ollut vielä päässyt ja sitten kun vähän tulee samaa tapaa, vaan jostain opinto-oppaasta katsoin, että hei, mikä ala tämä tällainen on, että miksi mä en ole ikinä ennen kuullut tästä. Ja olin silleen, että tätähän mun pitää lähteä opiskelemaan ja sitten mä aion pääsin. No, te kaikki sanoitte, että olette kuitenkin viihtynyt täällä ja tykännyt tämän alaopiskelusta, niin millaista se on tai mikä siinä se on se mielenkiintoinen asia? Mun mielestä mukavaa on se, että on toisaalta tosi paljon teoriaa, mutta sitten pääsee myös itse käytännössä tekemään asioita. Joo, sitä ja sitten tosi monipuolista, että on ihan hirveästi niin kun teknologia-ala todella laaja. Et sieltä väkisinkin, jos on vähänkin kiinnostunut, niin löytää niin kun jotain, missä tykkää. Ja sitten aina voi niin kun vaihtaa taas uuteen ja sitten taas opetella jonkun ihan uuden jutun. Et se on niin kun se, mistä itse tykkää. Joo, ja mulla on varmaan sitten ykkösjuttu toi ongelmanratkaisu, että mä pidän itteeni aika loogisena ihmisenä muutenkin ja tykkään ihan hirveästi ongelmanratkaisujutuista ja niin kun mä luen dekkareita sen takia, että niissä on se mysteeri, mikä pitää selvittää ja niin kun
pienestä pitäen harrastanut sudokuja ja älypelejä ja sellaista, että niin kuin semmoinen algoritminen ja looginen ajattelu tulee niin kuin ihan luonnostaan, että se on niin kuin se mun juttu täällä. No tuossa päästäänkin sopivasti siihen, että millaisille ihmisille teidän mielestä tämä ala sopii, että kenen meille kannattaisi hakea opiskelemaan? No ainakin mitä Kaisa tuossa sanoi, että jos tunnistit itsesi, niin kannattaa harkita. Ja niin, että ei välttämättä tarvitse olla just semmoista niin kuin harrastelijataustaakaan. Toki se, niin kuin jos vähän tietää, että tykkää jo tästä, mitä täällä on, niin se auttaa. Mutta kannattaa niin kuin myös vähän tutustua, että mitä tämä ala on, vaikka ei tietäisi siitä, koska saattaa löytää sen, mikä siellä kiinnostaa. Että ei tämä niin kuin pelkästään sitä algoritmiikkaa tai matematiikkaa tai ohjelmointia, täällä on niin kuin muutakin. Niin, ja jos tuntuu, että yhtään kiinnostaa, niin kyllä mun mielestä kannattaa lähteä kokeilemaan. Kiitokset tästä haastattelusta teille ja kiitokset katsojille, kun katsoitte tämän videon.